Niin, herra Ismi, onko teillä salaisuutta? Kai supersankareilla on sellainen. En tiedä yhtään. Kuka nyt haluaisi olla niin perissu koko ajan? Totta kai minulla on salani. Kuvittele salani. Marketissa. Come on. Supernaiset. Musta mies! Ihan sama. Siis voisko se joskus edes hetken ottaa rennosti ja... Älä naurata. Enpä usko. Minuutti! Sinä tuupakasta. Mitä hitaammin tippuu, sen parempaa tulee. Voi helvetin perse. Kaikki menee päin vittua, saatana! Hei, maski. Ota maski pois. Ismo, tahdotko ottaa... Johan kesti, kun kysyit, onko mennyt... Seis! Hei, Jannu! Näpit irti vaimostani! Hei, älä nyt. Me ollaan supereita. Ei mitään hätää. Missä he ovat nyt? Maassalla. Mitä sinä haluat? Torit. Hiljaa. Se on Torit. Mä sanoin hiljaa. Ei. Mureke eikä, mutta Toritke kyllä. Nyt riitti! Supersantoreiden oikeuksien puolesta puhuja on kadoksessa. Lasse. Ai että tulen, okei, okay. Minä tulen! Haluut sä turpaas? Tota mä en oo kuullutkaan. Isompi! Ja isompi! Ja paskempi! Hyvät ja herrat, se on herra Ismo! Vihdoinkin hyvä, kun siis mähän oon... Laitela, Ismo Laitela. Passi. Mun nimi ei oo Passi! Eikä myöskään poika! Halusin vaan auton! Lennä. Se kuule satutti. Okei. Okay. Nyt sä arvostat mua. OLE HILJAA! Näitä lisää! Rajatski! Sekö on sun vaimon perse? Minä auto. Ei. Ai, tarkoitatko nyt mua? Missä lapset? Tarkoitatko nyt mua? Perään. Tää? Perään. Miksi? He piiloutuivat koneeseen, eikä minä pidä koneesta. Mä halusin kuvata toisen videon. Eikö vaan? Eikö olekin siistiä? Ihan niinku elokuvissa! Tuhmetta tulee dramaattisesti ja tekee tuhoa! Kirkuvia ihmisiä! Ja kun toivo alkaa olla mennyt! Rala pelastaa päivän! Muista tulee suurempi tuhmetta, jos olit koskaan! Sinä siis eliminoit oikeat superit! Ja nyt teeskentelet sellaista! Ja kaikki voi olla supersankareita! Kaikki voi olla supereita! Ja kun kaikki on supereita, niin kuin... Vaviska! Minä olen Rauski! Aina teidän allanne! Rauski kaikista alaisin! Täten julistan sodan ralle ja ilolle! Rauski ja maailma vapisee! Mitä vittua?